Ja nyt se sitten alkaa olympianyrkkeilyiden odotetuin kamppailu raskaan sarjan puolivälieräottelussa. Jo puolivälieräottelussa asettuvat vastakkain Kuuban Felix Savon ja Yhdysvaltain Michael Bennett. Monet harmittelivat sitä, että nämä ottelijat arvonnassa joutuivat samaan alkulohkoon, ja tämä tiesi sitä, että jo toisella ottelukierroksella miehet joutuvat vastakkain, koska molemmat voittivat ensimmäisen kierroksen kamppailunsa. Felix Savon voitti Nigerian Ojemajon, Rasmus Ojemajon keätuomarin keskeytyksellä toisessa erässä. Sen sijaan Michael Bennett joutui ottelemaan täyden ottelun Puolan Wojciech Bartnikia vastaan ennen kuin voittopistein 11-1 tuli. Ja se, minkä takia tätä ottelua on kaikkein eniten näissä kisoissa odotettu, johtuu siitä, että maailmanmestaruuskilpailussa Houstonissa nämä miehet olivat myöskin loppuottelussa. Felix Savon ei noussut kehään, koska hänen joukkuetoverinsa Hernandez joutui hänen mielestään tuomareiden epäoikeudenmukaisuuden kohteeksi. Ja kaiken kukkuraksi, kun sitten Kuuba oli protestiinsa jättänyt, se hyväksyttiin. Ja Hernandez sai pitää mitalinsa, mutta Felix Savon ei enää kehään ehtinyt. Ja näin Michael Bennett sai maailmanmestaruutensa kumartamalla. Ja nyt tätä ottelua sitten on odotettu vuoden päivät, ja tässä se nyt sitten tulee. Punaisessa paidassa Felix Savon, mies, jolla on 6 maailmanmestaruutta, 2 olympiakultaa. Ja nyt hän hakee sitä kolmatta, jotta hän olisi tasavertainen kuin 2 muuta nyrkkeilijää maailmassa. Laszlo Papp on voittanut 3 olympiakultaa. Lontoossa 48, Helsingissä 52 ja Melbourneissa 56. Ja sitten toinen kuubalainen Teofilo Stevenson, joka voitti olympiakultaa Münchenissä 72, Montrealissa 76 ja Moskovassa 80. Vain 2 nyrkkeilijää on kautta aikain pystynyt 3 olympiakultaan. Ja nyt Felix Savon pyrkii olemaan 3. tällainen nyrkkeilijä. Bennett aloittaa pisteiden tekemisen. Hänen ensimmäinen pisteensä on kirjautunut jo tilille. Bennett, jota elämä on kolhinut melkoisesti. Hänet nimittäin tuomittiin vuonna 1991 aseellisesta ryöstöstä jopa 26 vuoden vankeuteen. Tuomio lyheni sitten 15 vuoteen, ja kun hän oli istunut tuomiostaan 7 vuotta, niin hänet vapautettiin. Ja vankilassa ollessaan hän aloitti nyrkkeilemisen vuonna 1998, ja nyt sitten hän on maailmanmestaria ottelemassa olympia puolivälieräottelussa Felix Savonia vastaan. 0,5 minuuttia vielä kamppailua jäljellä, kun Felix Savon on siirtynyt jo 3-1 johtoon. Felix Savon, jonka ura nyrkkeilykehässä hakee kyllä vertaistaan. Parikymmentä sekuntia vielä ensimmäistä erää jäljellä. 4-2 Savon johtaa. Nyt 5-2 tuon oikean käden suora menee perille. Ja Bennett taistelee. Hän on päättänyt, että kävi miten kävi, niin tiukasti pannaan kampoihin. 7-2 Savon johdossa hän kyllä säilyttää huomattavasti paremmin rytminsä ja malttinsa kehässä kuin Bennett. Bennett ehkä aavistuksen verran kokemattomampana nyrkkeilijänä vielä pyrkii ehkä liian innokkaasti ratkaisuihin. 7-2 Savon johtaa ensimmäistä erää. Felix Savon, joka on hävinnyt viimeksi kehässä, nimenomaan siis kehässä, arvoturnauksessa Budapestin maailmanmestaruuskisojen loppuottelussa vuonna 1998 Uzbekistanin Rustam Chagayeville. Hän hävisi tuon ottelun, mutta vähän ajan kuluttua todettiin, että Uzbekistanin mies oli otellut Chicagossa yhden ottelun niin, että hän oli saanut siitä rahallista palkkiota, ja näin otettiin titteli pois Chagayevilta ja annettiin Savonille. Nyt kuitenkin Chagayevikin on mukana täällä Sydneyn olympiakehässä, ja hän on saanut amatöörioikeutensa takaisin, joten tavallaan voidaan sanoa, että Chagayev on ainoa nyrkkeilijä, joka on arvokisoissa koskaan pystynyt Felix Savonin kukistamaan. Toinen erä. Ja varmastikin jännitystä piisaa. Savon hakee vasemmallaan sieltä tilaa
hirmuiselle oikealle suoralleen, jota ovat saaneet monet nyrkkeilijät maistaa kehässä, ja sieltä se tuli ensimmäisen kerran, mutta sen Bennett väistää, ja nyt tulee Bennettiltä kaksi erinomaista oikeaa suoraa sieltä, jotka osuvat Savonin poskipäähän, niistä toinen kirjautuu myöskin pistetilastoihin. Savon kuittaa välittömästi kahdella iskulla 9-3 numerot, ja sitten tulee tuo oikea, löytää tiensä perille. Rauhallista, maltillista on Savonin kehätyöskentely. Bennett on kuitenkin koko ajan rytmissä mukana. Hän tietää, että mahdollisuuksia on, jos kaikki menee ihan nappiin. Mutta vaikeaa se on. Savon kuitenkin hallitsee kehässä tapahtuvia. Ja nyt hän näyttää sitä parasta osaamista, mitä ollaan vuosien mittaan totuttu näkemään. 14-4. Toisen erän viimeistä minuuttia otellaan, mutta kyllä Bennett sitkeästi taistelee. Ei tässä mitään periksi antamisen merkkejä Bennettille ole. Savoniltakin kypäräkin jo menee vinoon taistelun tuoksinassa. Mutta kuten havaitsette, Bennett kyttää ja hakee tuota osumaa. Nyt ei saisi enää yhtään takaiskuosumaa tulla ennen tätä toisen erän päätöstä. Muuten tulee tuo ylivoimainen pistevoitto, ja se olisi harmi, jos tämä ottelu päättyisi ennen aikojaan, sillä varmastikin yleisö haluaisi nähdä nämä kaksi miestä kauemminkin kehässä kuin vain nyt kaksi erää. Ja sieltä tulevat pisteet, 10 pistettä eroa. Hyvin Bennett taistelee. Todella hyvin. Vaikkei tässä nyt kovin korkeatasoista ottelemisesta olekaan kysymys, mutta nämä ovat niitä henkimaailman asioita, kun kehässä ollaan. 17-6, 11 pistettä on eroa kahden ottelijan välillä. Felix Savon siis hakee kolmatta olympiakultaansa. Vuonna 1988 Savon olisi voinut olla yrittämässä tuota kolmatta kultamitaliaan, mutta silloin Kuuba ei kisoissa ollut mukana. Se boikotoi kisoja. Savon on voittanut siis olympiakultaa tässä sarjassa. Kolmanteen erään 17-6, eli 11 pistettä on eroa Savonin eduksi tässä ottelussa. Ja kyllä täytyy tietysti, vaikka kuinka objektiivisin silmin näitä otteluja pitäisi katsoa, niin kyllä Savon on ehdottomasti kehän haltias ollut tässä ottelussa niin pisteiden kuin munkin valossa. Ja jälleen hänen oikeansa löytää tiensä Bennettin suojauksen läpi, 18-6. Ja eiköhän tuosta tule vielä yksi lisäpiste, ei tullut. Sen verran korvalliselle se vain hipaisee, ettei siitä pistettä kirjaudu. Ja nyt se 19 piste sieltä sitten tulee. Ja Bennett käy päälle. Iskumyllyt jauhavat. Mutta hän ei löydä kyllä tietään tuolta käsien välistä. Miehet ovat todella eri mittaisia. Savon on pituudeltaan 198 senttiä. Bennettillä mittaa on 183 senttiä, eli pituusero on melkoinen. Ulottuvuudessa on eroa, ja sen takia Bennett pyrkiikin kaikin mahdollisin keinoin pääsemään mahdollisimman lähelle Savonia, jotta hän pääsisi vartalo iskuilla sitten pehmittämään Savonia ja hakemaan mahdollisesti ratkaisevaa iskua jossain myöhemmässä vaiheessa. Se Felix Savonkin on kerran tyrmätty oikein perusteellisesti. Tämä tyrmäys tapahtui vuonna 1998 ennen maailmanmestaruuskilpailuja Budapestissa. Silloin Savon tyrmättiin, ja hän kerrotaan, että hän makasi suorastaan 5 minuuttia kanveisilla ennen kuin pystyi nousemaan ylös. Ja väitetään myöskin niin, että se oli osa syy siihen, että hän ei ollut kaikkein terävimmillään Budapestin maailmanmestaruuskilpailuissa. Tuo tyrmäjä oli nimeltään Juan Delis, joka onnistui täräyttämään Savonin unten maille. Näin kamppailu sitten päättyy. Nuo 15 pistettä tulevat eroksi.